mistä se johtuu, että sitten esimerkiksi just niin kuin musiikissakin lähdetään aika paljon sinne niin kuin vanhoille laulumaille ja sotaa edeltäneeseen aikaan ja sitten taas toisaalta sotavuosiin, että Liljan Loisto on lähtenyt takaisin Karjalan maille ja teillä sitten ollaan Kiestingissä. Mitä luulette, Paula ja Pekka, mistä se tulee? Niin, tuossa äskeisessä keskustelussa jo sivuttiin sitä, että mä muuten luulen, että noi sotavankikuvat, nehän on vasta nyt niinku pulpahtanut esiin jostain, että niitä on niinku löytynyt. Että et sitten omalta kohdalta kyse on ehkä enimmäkseen siitä, että oma viimeinen isovanhempi on vielä elossa ja on niinku mahdollista vielä tehdä tällainen niin hänelle niin sillain henkilökohtaisesti. Mutta yksi sitten on semmoinen, että minkä takia meidän sukupolvi nyt niitä ehkä tuo esiin, niin mulla itsellä on sellainen olo, että tarvitaan yksi sukupolvi siihen väliin. Että meidän omat vanhemmat on näiden sodasta palaneiden lapsia ja niiden, niin kun ne käsittelee niitä lapsuuden traumojaan siitä, että millaisia vanhempia nämä oli nämä sodasta palaneet. Että musta tuntuu, että meillä on sitten tavallaan mahdollisuus niin kun tarkastella sitä eri linssien läpi. Olisiko peräti mahdollisuus ja velvollisuus, että asioita ruvetaan pikkuhiljaa myöskin avaamaan ja käsittelemään? No kyllähän niitä nyt käsitelläänkin. Että ei tämä nyt ole mikään vaiettu totuus, mikä paljastuu tässä näin. Mutta tavallaan kuka milläkin tavalla käsittelee. Pääasia, että niistä saa puhua. Ja ehkä myös sitä, miten kukin sukupolvi tai kukin ihminen ehkä kokee sitä, niin kuin, miten se nyt sanoisi fiksusti, sitä kulloinkin meneillään olevaa hetkeä jotenkin ainutkertaisena. Ehkä se koskee myös tähän asiaan, mutta kuitenkin varmaan totuus on aika pitkälti myöskin niin, että sota on semmoinen asia, mikä niin kuin kaikkialla vähän niin kuin koko ajan joka maailmankolkassa joitakin tiettyjä ihmisiä aika paljon kiinnostaa. Oli se niin kuin joku lähihistorian tai niin kuin esihistorian konflikti tai joku sen mahdollisuus tai sen niin kuin erilaiset syyt, niin se on yksi näitä rakkauden ohella varmaan niitä semmoisia ikivihreitä aiheita ihmisten käsitellä. Kyllä. Mutta en mä ainakaan mitenkään tietoisesti ajatellut, että haluan käsitellä sotaa ja naisen kohtaloa siinä, vaan ne vaan jotenkin, tämä tuli aika luontevasti, että ei mulla ole mitään sellaista niin kuin ollut mitään tehtyä päätöstä, että seuraavaksi aion ottaa haltuun ja käsitellä tämän jonkun periodin Suomen historiassa, siis tai mitään tällaista. Sisällissotamusikaalia idotellessa. Niin, ei. No itse asiassa. Niin, siis ei mitään semmoista, että jollain tavalla sitten luulen, että ne langat tulee vedettyä siihen omaan isovanhempiin, että lähellä ne syyt.